Oho. Enemmän ni lippas. Ah, en on märkä lippis. Loppumatkalla. Eipä sitä tarvita. No, come on. Iina, ota. Hyvä. Oi vittu. Ne tuppus kyllä. Ai saat. Ois vähän. Kenkä hörppii vettä. Tää kevät on. No ja sit ollaan oikein valtioon myötä täällä lumessa. Varmaan samalla sitten jossain kuntosalilla kävellä porraskoneessa kuin tässä, kun välillä upottaa niin perhevästi. Lähdettiin mennä pahimman paikan ohi. Hanska, etsi! Hyvä, tänne. Tuo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Katsotaan siellä, päästiin tän ojan yli vielä. Niin, että jäät kanto, mutta saas nähdä tänään. Näyttää vähän siltä, että on aika sulatusta. Tuolla on joku puroke. Tuosta me eilen hypättiin yli.
No, mennään hitaasti. Ota pallo mukaan. No, kerro se kirpasee. Tuossa on kanto vielä. Hyvä, ei jätetä mitään haasteita. Peräämme. Siinä onkin sopiva taukojakkara. Nyt vähän juotavaa ja kohta takaisinpäin. On lämmin, jästäs. Joo. Tauon paikka ja sit jatketaan taas.